Moi vaan kaikille, meikäläinen Master. Ja meikäläinen Glyffi. Ja me pelaillaan tänään Bridgesia Gagsin. Kyllä. Ja arvaatko, ketä löysi just jo niin kuin nyt heti tarpeeksi noita ironeita tohon pikakseen. Sulla kävi aika monesti säkään niitten kanssa. Ja mähän vissiin ohjeistin sulle viimeksi, että miten sitä minerkittiä käytettiin. Joo, sä ohjeistit viimeksi. Joo, hyvä, osaat ajaa sitä. Mä ajattelin, että miten me päästään täältä sinne kaivuun. No siinähän ne kaivukset onkin jo, never mind. Joo, tosiaan mä löysin jo 3 ironia. No niin, loistavaa. Sillä pääsee hyvin alkuun. Vielä kun tulisi timanttia vastaan, niin... Niin. Se olisi aikamoista. Viime pelissä mä sain kyllä ihan kivat timanttikamat. Siin mua syytti koko chatti vissiin puolaksi tai serbiaksi noin häkkeriksi. Noin, piti vähän heittää cobblestonea, kun mä kyllä löysin timanttia ja 3 rautaa. Niin. Siis ai löysit jo timanttia. Mä löysin jo nyt timanttia. Mä toivon, että toi yksi sankari ei mene sinne, mitä mä sitten blokkasin. Okei, se ei joo, ne kannattaa blokkaa ennen sitä ovella. Joo, mä heitin sinne cobblestonea sinne tielle ja toivon, että kukaan ei tajua lähteä itse katsoa. Rautapikkikin on periaatteessa kohta tulos, kunhan mä saan furnasen jostakin käyttöön. Nice. Oh god, mä träkkäsin vain jos koalia. Arvokasta tavaraa. Rest in peace 30 sekuntia mun skanneriaika. Kyllä. Siinä on se mun crafting table. Saat käyttää sitä, jos haluat. Noni, loistavaa. Mä aina äkkiä ihmisten lattiat tältä alta, että mä saan sitä cobblestonea ja saan furnasen tehtyä. Mulla on näköjään se ollut tarpeeksi. Jos sä viät mut sinne, mulla on toi iron pick, niin jos sä viät mut sinne timanteen. Tässä, takana tässä. Jaa, nyt sulla on taas eri peruskin. Katsotaan, se olisikin täällä. Mä cobblestonea heitin ja toivottavasti toi jätkä ei löytänyt. Oliko se tässä peräti? Okei. Ei! Jaha. Oh, noes. Mikä ansa tää on? Ota, mun pitää... Joo. Really? Pääsä pois sieltä, mulla se on tuolla yläpuolella. Mutta mitä ihmettä sä ollut ideana tällä jätkällä, kun tän teki? En tiiä. Kiva, kun mä en pääse... Joo, mä yritän tehdä... Noniin, joo, hyvä, mä pääsin ylöspäin. Joo, okei, mä tuun itekin tältä stackia. Älä! Joo, mä saan. Uusin on 3, mä saan timantti pikaksen. Noniin, loistavaa. Joo, sit vaan tekee timanttipikkiä träkkäilemään. Sä saat vaikka, hei Glyffi, ota sä toi. Vaikka sä löysit noi timantit, niin mä nyt varastan. Ei, mä saan mä tän rautashitin, niin tällä löytää ihan mä kyllä sitten, vaikka mä etin ne timantit, niin mä jaan niitä kyllä sit sun kanssa. Mä en oo niin asshole, että mä en jakais niitä. Joo, ei, kyllä tässä on hyvin aikaa löytää. Kun on rautakamat ja timanttia löytyy, niin se on sitten, ei sit mikään kiire. Mitä nopeampi, sen parempi tietenkin. Oi, rautaa tuolla. No. Mä en vieläkään ymmärrä, että mikä tuossa jätkällä oli ideana, kun se oli hirveän pudotuksen tehty. Tapauttaa meitä vai mitä sinne toi? No diamond or refund, oh god. Se on mutta aika harvinaista se timantti. Siis no yllätys, mutta meinaa sillä tavalla. Viime matsissa mä kyllä löysin sitä ihan pilvin pimein. Joo, se... No niin, se on vissi munkista kiinni tottakai. Tässä muuten huomasin, mä en tiedä, että en ole koodia käyttänyt. Jotenkin tuntuu, että nämä oreet ilmestyessä nyt niiden lähelle, niin vasta sitten niin näkyviin oikeana oreena, niin se estää kaikki X-rayt ja muut vastaavat. Hyvin mahdollista itse asiassa. Ihan hyvä. Mä en ole edes tajunnut tota. Joo, mutta... mä oon kattonut pari kertaa, mä oon mennyt yli mainan niin cobblestonesin kattonut, kun siinä on cobblestone yhtäkkiä ne vaan muuttuu rautaoreeksi. Mä löysin taas lisää timanttia, mutta tässä oli vaan 2. Noniin, no sekin kuitenkin miekan verran. Jomalle kummalle saadaan swordi tästä. No niin, tästä löytyy rautaakin oikein hyvin, niin päästään armor setelekin kohta. Ei, katsotaan. Sitä ironin nyt on aika suhteellisen helppo löytää. Se on, kaikkea aika helppo löytää. Se ei edes tiedä, miten lähellä mä olin tippuun voidin äsken. Mä veikkaan, että aika lähellä. Kyllä. Tää on vähän, kun tää on tämmönen saarekemappi, niin tää on itse asiassa täällä on varmaan aika vähän loppujen lopuksi näitä resursseja. Voi olla. Ja siis, onko tässä vettä ollenkaan vai? Se mun mielestä siellä on ihan vaan voidialla. Okei, eli siinä ei varaa tippua ollenkaan sinne alas. Okei. Vaikka siis ensimmäisen kerran kun kuolee, sä saat respawnattua, mut kamat sanoo rip. Okei, eli periaatteessa ihan hyvä, tuota hei, mä oon muuten ihan tässä, tässä oli just timatti tässä. Mä oon tässä seinän toisella puolella. Katsotaas. No mä kuulen äänen, mutta mä en näe nikkiä missään. Siis ihan tässä. Pysy nyt paikallasi tässä. Jaa, sä olit yläpuolella, mä näen nikkiä. Mä katsotaan, että mä käännän päätä joka suunta, että ei näy ketään missään lähistöllä. Kuuluu äänet vaan, kun menee palikkaan rikki. Täällä on kyllä tosi huono. No mä saan meille molemmille nyt ainakin miekat, mutta täältä niinku löytyy tosi huonosti timantteja. Joo. On onneksi teillä rautaa löytynyt, niin saa sen tää armorit. Mäkin oon kyllä löytänyt ihan sattumalta jonkun verran rautaa. No. En nyt hirveästi, mutta ihan sen verran, että näillä elää. Oi, näkyy tuonne takaisin, missä me tultiin, niin pitää cobblestone heittää, kun porukka. Välillä on käynyt sille, että mä oon itse lähtenyt mainaamaan, niin porukka tulee niin samaa sinne, tunkee samaan tunnelia ja vie mun resursseja. Mä sit suosittelen pitää shiftia aika lailla koko ajan pohjassa. Joo. Koska mulle meinas käydä jo accidentti. Okei, katsotaas. Oi, no niin, rautaa löytyy.
Yes. Hienoa. Mulla on 19 rautaa. Tästä saa... Mitään? No ei tässä vissiin koko armor-settiä saa, mutta kuitenkin jotakin aikaiseksi. No niin, tossa löytyi timantti. No niin, loistava. Mut siinä taisi olla... Ei kun oli siinä enemmän, ne oli vaan silleen piilossa. Siinäkin, siinäkin oli 2, nyt mulla on niinku 6. No niin, hyvä. Pikku hiljaa. Siitä se lähtee, kohta on No ei, en usko, että saadaan tässä mapissa aina. Ei toi tuskin, mutta kuitenkin jotakin kamaa. Jos nyt löytyis vähän vielä, niin sit saatais jotain armoriakin, ettei, koska jos me nyt tehdään vaan miekat toisillemme, niin siitä jää sitten tota 2 ylittä niinku ylimääräistä. Jep. Olisiko koalia? No siellä sitä koalia ehkä löytyy. No niin, täällä on timanttia, täällä on timanttia. Mä löysin kans. Sä voit ittekin mainas sen, kyllä. Aa joo, niin voi. Niinpä itseasiassa voinkin. Tulee heti tänne hakkaamaan timanttini timanttipikille. Mulla on jo 9 timanttia. No niin, loistava. Mulla tässä oli vissiin näköjään 2 ainoastaan, mutta kuitenkin sekin oli jotakin. Ui! Pohdi tuolla, hups, äkkiä, en mä tiedä. Joo, mä tiedän, mulle meinas käydä jo pari kertaa noin. You cannot place blocks above void, eli mä voisin laittaa blokkeja sinne, että se niinku häviää siitä. Joo, koska muutenhan sä voisit vaan mennä toisen saarelle ennen kuin ne prikkäsi tuolla alhaalla. Onneksi oli shifti pois. Onneksi oli shifti pois, meinas tippua varmaan. Joo, pelasti mun hengen just äsken. Ja täällä kun joku sankari on tulossa, meidän luoksi, sähä tänne tuu, mä heitin kouplestun, että sen ei näin. Tää on hyvä, kun nää ihmiset ei tajua, että mäkin oon täällä pelissä. Niin joku kysyy, että tiedätkö semmoseen tubaan kuin Master MCP. Nikki toimii. Ei, mutta joku oli huutanut siinä lobbyssä, että Masterkin on täällä. Niin mä mietin, mistä ne... Se on se, kato, kun mä joinaan, niin mun pitää nopeasti diskusaa uudestaan. Se niin kuin heittää mut takaisin normaaliksi kuolevaiseksi. Aivan, niin se ei pysyvä tuo Nikki tai se disku, se systeemi. Joo, se lähtee aina, kun tekee jotain uutta. Okay. Onko nyt on niin kuin timantit tosi lopussa täältä ja kaikkialta? Eikö tässä voisi periaatteessa... Ihan, en halua antaa kenellekään ideoita, mutta kriefata sille, että hakkaa niinku blokit, kun toisen alta tippuu voidi, niinku tiimiläisen. Voi, mulla on itse asiassa kerran tehty niin, mut vaan veteen. Ah, okei. Okay. Joo, kun mä mietin vaan, kun täällä niinku, just kun ihmiset tekee noita ihmeen kuoppia, koska tässä voi näköjään ottaa damagea jostakin syystä. Joo, sekin on aika jekku, että ympäröi toisen tyypin ton furnasen, niinku omilla furnaseella. Niin, se ei saa. Tai niinku crafting table, eli ja furnaseella. Niin, se ei saa sitä tavaroita pois. Niin, ja kun se ei saa rikottua niitä, kun ne ei ole sen pistämiä. Miten ihmiset keksii näitä oikeesti? Mistä tollasia? Me voitais mennä pikkuhiljaa maan pinnalle. Säkin varmaan haluat sulattaa ne sun aeronit. Joo, just sopivasti itse asiassa tuota... Mä tuun sinne sun luokse. Okay, oho, katos, mähän olin lähellä. Noniin. Mä teen kokonaan uuden uunin itselleni. Joo, mä tekin 3. Tein 3 uunia tossa, niin saa vähän nopeampaa sulatettua tuossa vaan. Okei, eli montas timanttia sulla nyt on? 2. mulla on 1. Haluatko sä heittää ne mulle? Mä sitten väsään niistä meille silleen niinku tasaisesti kaikille. Mä oon tässä sun takaisin. Mihin? No mä heitän sulle tässä näitä luon kettää lähistöllä. Aina sen riski, että joku juoksee siellä, kun on ninja ja vetää sitä maasta ja nahuraa ja lähtee pois. Mä nyt ainakin teen meille molemmille miekat. Sit mulle jää 7, eli jos mä tekisin kypärän, niin sit jää 2, eli ei. Ja jos mä teen kengät, niin jää Okei, eli mä en saa näitä silleen tasaisesti. No, ota itsellesi vähän enemmän tavaraa sitten, koska sä oot kuitenkin parempi PvP. No se on ainoa, mitä me saadaan käytettyä kaikki, on että mä teen yhdet housut. No mä hankin meille vähän ruokaa. Joo. Ai niin, ja sit se miekan. No joo, mä heitän sen miekan ihan kohta. Joo, täällä mulla onkin rautaa sulamassa, niin sitä kohta saisi jotakin armoriakin tehtyä tältä. Tää, ota, siitä. No niin, kiitos. Heipä midis. Yes. No niin. Siin mä voin sulattaa meille vähän safkaakin. Joo. Nyt rautaa. Äkkiä! Sekin hidas kone! Täällä on niinku 5 minuuttia aikaa, tää ei oo yhtään nopeammin. Mitä tonne pitäisi tehdä? Puhaltaa... Oh god, tämähän menee... Oh god! Miten? No tämähän on ihan kohta loppu, tai meidän pitää kohta lähteä keskelle. Meillä loppuu aika keskelle. No niin, furnaset jotain vauhtia, hei. Mä sain 2 possun kyljystä. No niin. Mä laitoin ne palamaan, sit mä menen hakemaan lisää ironia täältä alhaalta. No niin. Mulla on 8 ironia, mä saan tehty itteni nyt tästä vielä chestplatein. Onks sul ylimääräistä ironia, vai sä et varmaan oo ehtinyt sulattaa? Mä en oo hirveesti ehtinyt sulattaa, mulla on tällä hetkellä 16 noita. No meidän ei edes varmaan tarvitse kiirehtiä midiin, se on. Oottan traussa, niin saa jotain ikkamaa tehtyä. Niin, mutta ei nyt jäädä mua rasittaa ihan tajuttomasti, jos niin mun pari kertaa käynyt silleen, että peli on mennyt puoli tuntia, ja sitten on kattonut, että missä omat tiimiläiset on, kun on ihan yksin, ja kaikki on niin vieläkin omissa saarilla maan alla hankkiis kamoja. Joo, varmasti aika ärsyttävää kyllä. Lievästi kyllä. Löytyykö sulla chestplatea tai mitään muuta tavaraa? Mulla on chestplatea housun, mutta vaan niin itselleni. Joo, okei. Eli mä teen itekin tästä näin. Nyt mä saan itselleni tästä vielä kengät, mut kypärää mä en saa. Mä tein sulle kypärän tästä näin, mä tein itselle chestplate ja host myös.
Siin mulla on, tai no mulla on yksi iron nytten niinkun. Joo. Hetkinen. Tota, kengät, näin. Mä väitäis, sulle vaikka tuota... Toi, sun takana se on yksi iron. Saiks se toinen sen? Mä taisin saa se. Tuo oli okay. Sen, just sen näköisesti tulee sen, että pitää itse saa. Mulla on kypäräsolosta, tota tuut käymään vähän täällä kauempana. Juu, tässä olla. Joo, mä vaikka tähän näin. Katon, tulee kukaan perässä. Ei onneksi. Välillä juu. Ihmiset on sillä, kun ne tajuaa, että siellä niinku tavaraa lentelee, niin pitää itse saa heti otettua se. Onks sulla itelläs sulle toi? Kypärä. Mulla on 4 ironia. Okei, okay, no... Elikkä et... No lähetään vaan spavnille, sieltä saat kyllä. Joo. Let's go and win this game. Mm. Siitä vaan hypitään saarille. Mitä? Yks sieni taloja. Mä melkein tipuin. Noni. En sentään kummiskaan. Onko nää sienet heikko? Näitä on ollut kovin heikko. Tai siellä se että kovin nopea tuhoutuu. En mä usko. Ootko sä vielä perässä? Oot. Tota, meikäläinen ite yhden bridges mat... Tuva. On tulos. Yes. En oo vielä tippunut. Mennä. Näin. Ootko sä täällä? Yes, noni, nice. Siinä vaan koetettiin itsellesi kypärä täältä. Joo, sai tapettua tuota vissi meidän tiimillä. Täältä on otettu jo kaikki. On, missä vaiheessa on täällä päässyt käymään? Ja kuka on päässyt käymään? Mä en tiedä, joku on ollut niinku sairaan nopea. No on näköjään. Kato, onko täällä yllällä mitään? Täällä tää on kun pelaa täällä puun päällä. Käydään tappaisen, se on varmaan se, kellä on kaikki. Mistähän me päästään tällä? Tästä vaan rakentamaan. Ah, se totta. No mitä sä nyt turhaan etsimään sellaista tietä, kun voi vaan itse heittää cobblestonea ja päästä tän ihan katolle. Olemme viimeiset elossa kenties meidän tiimistä. Ollaan. Miten on noin nopeeta onnistu kuolemaan ihan mietin vain. Missäkään... se on siellä ihan ylhäällä. Joo, se näkee meitä, että se niinku odottaa meitä selvästikin täällä. Mennään vaan perään. Pitäisikö me tehdä, että mennäänkö tähän sille, että hajotetaan tää katto ja tota mennään päälle. Okei, se tietää tismalleen, missä me ollaan, se näkee meitä. No mä ootan vähän pieni tuumaustauko. Joo. Mä en pysty... nyt pitää etsiä niinku tie. Okei. Niin joo, se ei oo niin helposti, että ei onnistu. Se on varmaan jossain täällä keskellä, mä vaan hakkaan näitä. No tässähän voi niin joo, tässä voi tosiaan hakata näitä, niin pääsee nopeaa. Missäkään se keskusta oikein on täällä? Katotaas. Tästä varmaan tuota pääsee aika hyvin. Okay. Nyt, ootko sä mun perässä? No mä olisin nyt pääsemässä sinne ylös. Mäkin on ihan just pääsemässä sinne ylös. Mä oon tässä, missä päin nää oot? Näinkö mä sen? No mä vaan rakennan täällä sisällä itselleni tietä. Okei, okay. Mä en näe sua, se tyyppi tässä muuten mennä shiftiin. Veikkaisin, kun sitäkään ei näe. No nyt on tämmönen valkoinen kerros. No niin. Mä näen katon. Mä oon täällä katolla. Okei. Okay. Se on... okei. Okay. No, lähtikö se jo? Se häivisi pois täältä. Mitä? Jätkä vaan häipy jonneksi. Se ei ollut shifti, vaan se vaan kiinni häipy täältä. Minnekään se... Miten se siis pääsee pois täältä? Nyt heräsi epäilyksen peikko semmoisesta jutusta kuin fly hacksi, koska se oli niin nopeasti täällä. Katsotaan. Niin nopeasti sai kamat ja niin nopeasti pääsi pois ja se taitaa olla just tuo, että onko. Mä olen melko sata varma, että se oli flyhacki, koska... Oi. No koitetaan nyt saada rekordilla, jos se lentelee jossain, niin mä saan heti bännättyä sen tämän matsin jälkeen. No niin, kokeillaan saat. Lähetään tää... Ootko sä mun perässä? Joo, mä oon täällä. Lähetään tänne. No niin. Ei anneta sen häiritä, pelataan omaa peliä. Jes, nyt tulee nuoli. Pum, no ei sentään. En aio manata, koska se on aika ikävä, jos niin käy. Kyllä me voitetaan tää. Mä luotan meihin. Täällä on vettä, sinne no. Päästä. Oota, no siellä jätkä alapuolella, jos tuolla päin. Mitenköhän tästä pääsi silleen, no tosta vaan niinku tänne. Joo. Hei, siinä on kaksi, siinä on kolme jätkää. Hyppää vaan siitä silleen tähän näin. Oi! Näin. Siellä on kyllä. Aivan törkeäsi jätkiä. No ei täällä nyt ihan, täällä on paljon punaisia ja yksi sininen. No, tuu hyppää tähän veteen. Joo. Sitten mennään auttamaan tuota sinistä jävä. Let's go! Tää punainen on yksin, punainen on yksin. On niin hyvät kamatkin, että pakko kuolla. Ripperino. Jaa, ei ollutkaan. Mitä se ei oo? No niin, nyt se tippuu. No joo, ihan sama. Sinne meni kaikki sen kamat, mutta antaa olla. Sit ylös, rakenna vaan itse. Joo. Olisiko tuota ruokaa heittää yhtään? Sorry. No, mä saan te... Ei kun ei oo, koska sienisoppa on vaan hiilijuttu, niin... Aivan, okei. Okay. No, sekin kyllä kävis. Mut... Mulla on kaksi. No joo, ota sä se. Joo, kiitos. Tai no niin, sä voit vaan hakkaa näitä. Ota nää... Sienet ja aina käytä sitä samaa kulhoa siihen. Okei, okay, joo. Näin. Saaks siitä myös ne... täällä on punainen, okay. Täällä on punainen. Käyn tappaa se. Ai. Sori, osuin mä suhun. Et osunut, sä et edes voi lyödä mua, mä oon tiimiläinen. Okei, okay, mä mietin kuuluu. Tiput. Go away! Nice, varo siinä sun päälläkin on tyyppi. Varo. Backi. Me ollaan saatu nyt jo kaksi tapettua.
No niin, täällä on, tuolla alhaalla on jotain tyyppejä. Alkaa tasoittumaan tää pikkuhiljaa tää. Miten ne on niinku noin alhaalla? What? Ne on varmaan sinne niinku hakannut ihan sinne alas sitten. Että... Tai sitten ne vaan lentelee siellä, jos ne on se flyhackeri. Oota, nyt ne on täällä. Ei kun aina oli maan alla. Takana jätkä, joka tuli maan läpi. Mitä? What? Takaa tuli jätkä, se niinku tuli mun ruusun nää... läpi päälle. Mä nyt jään spektaa vielä näitä sinisiä. Mä oon aika varma, että nää tota noin häkkää jollain tavalla. Katotaan. Sä oot tullut lagit tai jotain meikäläisen, mutta tosiaan tyyppi tulee yhtäkkiä hakkaamaan, katsotaan miten yhtäkkiä, niin maan läpi ilmestyy jätkä. Jos nyt näistä joku tekee sen virheen, että ne se lähtis vaan lentämällä, niin mä tykkäisin siitä. Katotaan. Noni. Nyt se spektaus. Spektaus sota. Saatiin me jonkun verran väkeä tapettu. Saatiin me yllättävän hyvin, ottaen huomattu meidän omat tiimiläiset kuuli aika lailla heti, kun se silta tuli sinne alas. Lähtekääs nyt lentämään. Mä tiedän, että te lennätte, niin voitte te nyt lentää muutenkin. No okei, okay, no toinen ainakin rakentaa. No en mä sit loppujen lopuksi tiedä. Kyllä nää saattaa olla legit, en tiedä. Mut ne, se mua, tuliks ne oikeesti vaan sieltä maan alta niin nopeasti, kun se näytti, että ne on tuolla ihan alla. Mm. Ne vaan saattoi olla täällä luolastoissa ja sen jälkeen lentää ylös. Mut se nyt mä oon todella vaan... Ei kun hetkinen, nyt mä arvaan mitä. No. Se jätkä, ketä oli ekana siellä edessä, se saattoi niinku heti, kun ne rajat lähti, niin se rakensi täältä niitten beisistä tän niinku taivas, täällä tosi ylhäällä menevän sillan. Aivan. Niin tää... Ja sit sitä kautta se pääsi takaisinkin. Okei, okay. No se saattaa selittää, joo. Joo, et ei ne varmaan. Nyt mä venän kaiken sanani takaisin. Luultavasti olikin legittejä. Okei, ei aina hakkereita. No, mutta näille pitää niinku etsiä järkevää, kaikilla on järkevä selitys, paitsi Flyhackselle. Okei, kun siis itselläkään tuntuu, kun on törmännyt näihin koodaajiin niin paljon, niin, tai niin monesti, niin sitä, miten sanoa, häipyy se usko sinne, että kuka on legit ja kuka eikö. Se on niin vaikea, kun yhtäkkiä näkyy välillä jotakin tosi suspicious, niin yleensä on hakkereita, yleensä, ei aina, mutta yleensä. Mutta hei, mun mielestä tämä meni ihan hyvin ottaen huomioon, että meidän koko tiimi kuoli ennen kuin me päästiin tekemään yhtään mitään. Nimenomaan, ja saatiin ihan mukavasti pari tappuakin siitä ihan hyvin. Varsinkin niin. tiimejä vastaan, niin sekin on oikeasti aika hyvä. Mutta hei, sä voit nyt, mä otin aloituksen, niin sä voit ottaa lopetuksen. Okei, joo, meikäläinen voi lopetella, joten tosiaan kiitoksia teille kaikille, että katsotte nämä videot, tai videon, tai mitä te nyt katsotte, te molemmat vain yhden, ja jos piditte näistä meidän videosta, niin heittäkää tykkäystä ihmeessä. Jos teillä on mitään kommentoitavaa sanottavaa, jättäkää sinne kommenttiluotaan jotain hienoa kommentoitavaa. Ja jos te meikäläisen kanavalta tätä videota tsekkailette, niin käykää myös Masterin kanava tsekkaamassa, ja se linkki siihen löytyy videon kuvauksesta. Yeah, mut hei, meikäläisenkin puolesta se olisi nytten. Moi moi! Moi!